No mitäs te olette puuhailut tänään? No ei mitään ihmeellistä. No, me käytiin kaupungilla. Ettemäs talalle vähän uutta päälle pantavaa. Eiköhän sun kannattaisi unohtaa tuo stylistin olla. Sun tyylitajus huomattiin sen Madlenan naamiansa sunkaan. Tästä lähtien mä luotan vaan Matukan sanaa. Oottes taas yhdessä. No ei kuulu lisää siiroppia. Mahtuuks tähän? Tietty. Mitäs te ootte tehnyt? Kaikkea ihanaa. Pari voi mut syömään. Hei, toi kutippaa. Sori, mut mä en kyllä jaksa syödä. Okei, no kuka haluu siinä kako? Mä, jos se on ok. Joo, miksi ei ois? Aika söpöä. Lari tarjoaa Eliakselle vähän herkkuu. Kiva, kun te tuotte nykyään toimeen. Joo, älä äsku tänne. Vähän mä syön, että hän olis possa. Voidaan nyt silti laittaa, kun poikamies kerro vaikka pystyy, jos sä haluut. Joo, ei kiitti. Mulla on ollut tässä säätöä vähän liiankin kanssa. Lähden nukkuu. Löytä. Jahas, lisää vakavia miehiä. Häh? Sun isäskin oli vähän vaisu. Näitsä sitä Iidaa? Joo, ja Larin. No kerroit sä Iidalle Larista? En mä vielä. Pelottaako sua, miten se ottaa ne uutiset? Hei, jos mä selvisin siitä, kun mun ex-mies telkes mut häkkiin viikkokausiksi, niin musta tuntuu, että Iida kyllä pärjää, vaikka se kuulee totuuden poikaystävästään. No joo, mutta kun Lari saattaakin olla hetero. Ainakin ne näet Iidankaan niin rakastuneilta äsken. Voihan olla, että se vaan kokeili rajojaan sun kanssas. Toisaalta mun tutka on kyllä pettänyt aiemminkin. Tarkoitat sä Jonatania? Sitä just. Mut Lariin mä en onneksi ihastunut. No hyvä. Ja nyt sun ei tarvii myöskään olla pahoilla Iidan puolesta, jos sen poikaystävä kerran teeskennellyt. Totta. Tasa peli noit vastaan. Ei paha. Joo, mä ainakin ihan raata. No, haluatko sen mä vaihtaa rooliin? Miten niin? No, en etsä vaihtaa hyökkäistä pakiksi. Kyllä mulla passaa. Tästä toteuttaa vähän ittees. Sä oikein sekoilet. Uskit siihen malliin Eliaksen päälle, että jos luulette painette useamminkin. Mitä helvettiä sä vihjaat?